No moikka, nyt saavutaan Turkuhallin seisakkeelle Turun messukeskuksen viereen. Kyseessä on siis tämmönen tilausena seisake, mikä on Pernon raiteen varressa. Ja edellinen juna täällä on käynyt lähes 10 vuotta sitten, vuonna 2014. Ja nykyään sitten sen jälkeen tämä raide on ollut ainoastaan tavaraliikenteen käytössä ja henkilöliikennettä tälle seisakkeelle ei ole ollut. Viimeinen juna, joka seisaketta käytti, oli Jokerifanien Helsingistä Turkuhallille ja sitten vielä illalla takas. Mutta tosiaan lähes 10 vuoteen mitä muuta henkilöjunaa ei ole täällä käynyt. Me käytiin nyt sitten tämmöisellä ihan yhden vaunun kokoonpanolla. Veturina oli TKA7 ja vaununa oli EIPT-sarjan pikajunavaunu. Ja tästä lähdetään seuraavaksi sitten Turun satamaa kohti. Tässä on vielä muutama valokuva vuoden 2014 Jokerijunasta, jota kävin silloin kuvaamassa. Tässä näkyy, kun Jokerifanit jalkautuvat junasta kohti Turkuhallia. Ja tosiaan tämä jäi viimeiseksi Jokerijunaksi näillä näkymin tällä seisokella.